Morjesta, morjesta. Tykkääksä parsakaalista? Mie en. Minun mielestä se haiseekin kypsänä ihan kissahiekka laatikolle. Mutta se on ihan super terveellistä, joten minä yritän kehittää aina ruokia, mihin minä saan piilotettua sitä niin, että minä haista ja maista. Ja mikä olisikaan parempi tapa kuin kunnon kuohukerma ja valakosipuuli. Hei pokaa, maistu sen jälkeen. Ja tämä pataruoka on tosiaankin näin helppo tehdä. Ensin minä laitan maustumaa toisen noista kermoista. Reilusti valkosipulia, musta valakopippuria sekä suolaa. Täällä TikTokissa näkee vaikka mitä erikoisia tapoja leikata paprikaa, mutta tämä on minun mielestä kaikista helpoin. Leikkaat leveämmästä kohdasta ton lakin pois ja sen kun vaan kouraset kuule sieltä nuo siemenkodan pois. Sitten muistaa vaan poistaa nuo valkoiset osat ja pilikkoa sopiviksi paloiksi. Suosittelen käyttämään ihan peruskiinteä perunaa ja niistä kannattaa tärkkelys pestä hyvin pois. Ja onko jauhelihan paistamisella väliä? No on todellakin. Mitä enemmän siihen käristät sitä, sitä enemmän siihen tulee makua. Minulla on koko tämän jauhelihan paistoajan levy ollut kutosella ja minä paistoin tätä yhteensä noin 15 minuuttia. Eli älkää hättäilkö sen kanssa. Tuossa minä äsken sulatin jauhelihan nesteeseen lihalimikuutioon ja sen päälle minä lisäsin soijarouheet ottamaan makua siitä. Ja voin jälleen kertaa vannoa, että kukaan ei huomaa jauhelihan seasta, että siellä on soijarouhetta, kun siellä teet noin. Tähän jauhelihan minä en enää lisännyt muuta kuin musta pippuria pikkasen, koska muistakaa, että siinä kermassa oli myös mausteita. Ja kun käsittelette parsakaalta, niin se kannattaa tosiaan tehdä suoraan siihen astiaan, missä siihen meinaat sen paistaakin. Muuten noita kukintoja leviää ympäri ämpäri keittiötä. Eli parsakaali padan pohjalle, siihen pielle kuule jauhelihaa. Sitten ei muuta kuin kippaat perunat siihen päälle ja pikkasen tasoittelet niitä. Sen jälkeen maustamaton kerma ja viimeisenä sitten se valkosipuli maustettu kerma. Uunissa minulla on ollut 225 asteita. Laitan kannen pielle ja anna olla noin tunnin, kunnes nostan pois. Ja sitten varovasti pyöräytän koko laatiko päälailleen. Ja kun maut on levinnyt, niin minä kuitenkin näen vaivaa sen verran, että minä kaivan tuolta perunoita päälle, että minä saan niihin semmoista sopivaa ihanaa rapsakkuutta. Eli toisen kerran tämä oli uunissa noin puoli tuntia ilman kantta ja on pokaa hyvää, kelepaisko siulle?